Tää töhö nyt ei niin kuumaksi lämmitä tämmönen, mutta jos jollakin hitsipillillä lämmittää, niin saattaa alumiini sulla on aika joutuisasti. Tämä nyt ei niin paljon. Joku minuutin verran siihen antaa. Kokeilla laakeri tuo vessaan, saisko se meni. Sinnehän se meni. Pitää laittaa tämä teränpuolen laakeri ekaan. Jeps, annetaan kulmalle vähän lämpöä. Tässä olisi parempi tuo kuuma ilma puhalli, mutta sitä nyt ei sattunut olemaan. On se täällä jossakin ollut, mutta sitä ei nyt löytynyt. Hyllyssä niin sanotusti. Tää on tällä sama peli kuin toiselle puolelle, joku minuutin verran lämpöä ja katsotaan sitten. Sitten mitä tapahtuu. Olisi hyvä, että tuo kamera osoittaisi suunnilleen tuohon kohteeseen. Tää nyt on tämmöistä. Taas tuo kamera tuohon. Saataisiko se tuohon? Tämmönen ukko täällä puhuu. Saataisiko se tuohon? Pisteeseen. Jotensakin noin. Sitä on lämmitelty vähän. Uppee nuo lehet tuossa ympärillä. Märät koivunlehetkin palaamaan kohta. Onpas tuo kiinni ja kokeillaan. Saataisiko se tuo laakeri tuon? Jos mä en tuu tähän kameran eteen. Aika pitkälti se sinne meni, katsotaan miltä se näyttää. Tiedä, vaikka tuo meni ihan niinku pitää. Näyttäisi, että tuossa pesän kohdalla on. Semmonen operaatio tuo kulmanlaitto. Tietysti nuo laakerit laittoi jo aikaisemmin noihin akseleihin, mutta sitten kun ne on akseleilla ne laakerit, niin erittäin yksinkertainen. Terve taas. Vielä loppulätin tämän kulmavaiheremotin tiimoilta. Jäi äsken näyttämättä tuo sokkien paikalle laitto. Tuossa on tietysti sokka normaalisti ja täällä puolella on nuo 2 sokkaa. Tuon pikkusokahan mä laitoin jo ennen kuin tiputin tuon akselin tuonne, niin sen laittoi jo ensin ja sitten luonnollisesti nuo isot sokat sitten jäljestä. Kyllä se ihan toimiva peli, sinne pitää rasvat vaan laittaa. Kovaa ajua. Eihän näitä yleensä korjata. Minäkin olen 27 vuotta metsurihommia tehnyt ja ensimmäinen kulma tää on, minkä mä purin tällä tavalla, että yleensä se nakattaa vaan. Todetaan, että se on sökö ja käydään uusi tai sitten vaihdetaan uusi sahaa, mutta nyt mä tuon sahaa on kunnostellut, pistin kytkimeen siihen uuden kytkimeen ja sitten ajattelin, että pistän tämänkin kulman kuntoon, kun oli nuo poorit niin hyvässä kunnossa tässä pooressa, ei silleen näkynyt mitään ongelmaa olevan.
Siinä oli vaan tuota rasvaa alkoi tulemaan täältä sen verran paljon täältä terän puolelta läpi tuosta. Niin sillä aloin purkamaan tätä. No, ei siinä. Mä laitan se tuohon sahaan sitten. Sahaan paikalle. Ja ajelen pois poikki. Hyvä. Tämä tältä tällä erää. Kiitoksia.